kosissakin voi näköjään olla. Mut entäs kun yks herää, paraneekin kaikilla polla. Jumala uskoo olevansa ihminen ja räppää. Matelassa kehtaa sanoo God, mitä läppää. God, mitä läppää. Mitä läppää. Joo, mä laskeutuin pilvestä ja tulin kattoo teitä. Mä tulin kuunteleekin teitä. Täällä hei ollaan, no niin. Ja lento jatkuu. Ja niin, lentää, mielet lentää, kaikki muukin lentää. Nauttikaa hei. Fly, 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 my bird, fly. Kuvittele sotarikosten tekijöiden lopputuomiot. Naton ja Venäjän tripin UFO-huomiot. Mun legioona lopettaa Ukrainan sota tuli Saturnukselta. Mut siellä metässä ei alokas, joka tajuu mut saanu loppu vitutukselta. Maailmanjohtajat jää Eminemille toiseksi. Pelkästä fanien tai ihmisten mielen hallinnasta menikin game aikamoiseksi. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Sulla on kellot, niin on aika tosiaan jo. Space and time. Tää ei oo enää meditaatio, vaan tää on levitaatio. Oikeesti mulla leijuu jalat niinku maasta silleen, for real. Tää on levitationi, hei. Yeah. Se meditoinnin tilalle levitaatio ja hei, sydänsakra tauki, ne säteilee energiaa, nauttikaa. Näinpä, jatkuu. Venäjän ottasin, mut Suomessakin riittää töitä. Mä teen tän ja Sauli valvoo pressageiminöitä. Anteeks, että kaunista lahjaa elämää pilas sotilaat. Miten tässä näin kävi, että johtamaan alkokin potilaat? Tui tuijan alle haluu lääkettä. Morfiinin tilalle tulee jäävettä. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Aurinko ei kuole mihinkään, eikä virus tapa meitä. Sitä mukaan kun näitä pelätään, meikä soitan enkeleitä. Feikki elastinen myy mulle jotain fanikorttia. Pelotti niin paljon, että poltan pajan sijasta norttia. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Sydän tai pää alkaa pettää, paikat kohalilla. Raa. Kaikki fanit, vihaajat, seuraajat, ihmiset, Jumala vielä jos uskotte olevan, ne teki kaikki. Ihan uskomaton haippi, lisäksi ihan uskomaton myynti ja ihan uskomattomat kaupat tuli tehtyä. Ja sitten tiedätkö mitä, säkin. Ollaan päästy sellaiseen, missä ensinnäkin YouTube toimii jo sillä tavalla, että ei tarvi mitään muuta kuin kuunnella, kattoo, rahaa tulee, kaikki niin kuin silleen natsaa. Mulla on pieniä pelinpoikasia vielä, mitkä pitää pelaa, mutta nekin voitetaan ja lopulta se tapahtuu. Semmoinen, missä kaikki voittaa. Oikeesti, ei kun menee, usko jo. Ja sit sekin, että aina kun tulee joku hyvä juttu, niin kuin vaikka multa, niin mä oon huomannut, että on semmosia katsojia, et jos sitä lähettäisiin keskustelemaan, niin alkaisi semmoinen äänkytys, ei voi olla, ei voi onnistua elämä tätä, elämä tuota, ei, kun kyllä sanotaan niihinkin. Aina kun joltain tulee joku hyvä, niin sanotaan aina kyllä, aina hyville kyllä, silloin. Sitten meillä yhdessä menee se vielä paremmin, tälleen. Ja sitten aina kun sä tinkkaat elämään, niin aina siihen suuntaan, että aina niin kuin paremmin ja paremmin ja hienommin ja hienommin. Ja sitten anteeksi se meidän luuppijuttu. Ei ole olemassa mitään luuppeja. Se on vähän pelottava ajatus silleen joillekin ja oli se vähän mullekin. Koska niin kun alkaa oikeasti miettiä mikä tää on, niin kannattaa funtsia tääkin niinku, jos sä mietit jotain tosi isoa juttua niinku silleen, niin mieti se ajassa ja niinku päivissä ja kalentereissa, viikoissa, kuukausissa silleen niinku tää oikeasti menee. Ei keksitä enää pahallaan mahdollisimman
semmoisia hulluja juttuja. Nimittäin sittenkin löytyy se oma ihmisryhmä, jotka ajattelee sen, laittaa sen pakettiin, lähettää sen ajatuksen eteenpäin. Tätä tää on, tätä me täällä tehdään, että niin kuin näin. Sitten mä olin vähän vihainen mun seuraajille vähän aikaa sitten, sori siitä, mä jotenkin otin sen vaan niin silleen itteeni siitä kaikesta ja pelkojakin oli helvetisti, nekin oli onneksi ihan turhia. Jossain päin Suomea on vielä paskat geenit joillain, mutta se on niitten geeni. Meillä on kivammat jutut, meillä on musiikki, meillä on kaikki tää, mennään sillä. Mut ei mitään, enjoy. Ja uusi biisi tulee ihan kohta, sit lennetään taas. Ja henkihommat, wow, aika makeet. Mut iisisti niitten kanssa. Ne on siistejä, mä tiedän.